Moro. Terve. Pelataanko me CS tänään? Joo. Mä 18 se CP-matsi. Joo. No nuubeja kaikki. Helppoa. Niin. Pistä virta päälle ja siirry offlines onlinen peli päälle. Ja sormet liikkuu jo iteksen killer massa tuli käymään. Meillä on tänään lani. Jep. Katsotaan kun monesti servus saadaan tänään banni. Haeni piirrettä mut kohta on jo hermot kiireellä. Kun helaret alkaa kesken pelin chatissa riidellä. Otan rauhassa, mut suutun kyllä jollen voita. Jos vielä kerran ammut mut niin anna viskon tavaroita. Me juodaan ES lanitetaan koko yö. Mikropizza ja hodari en mitä muuta syö. Pelitaitoja me ihailee miljoonat fanit. Lähdetäänkö ulos? Ei pysty, meillä on lani. Me juodaan ES, lanitetaan koko yö. Mikropizza ja hodari en mitä muuta syö. Pelitaitoja me ihailee miljoonat fanit. Mennään uimaan. Ei pysty, meillä on lani. Mua ei kiinnosta tytöt tai sosiaalisuus. Tietokoneet on mulle toinen ulottuvuus. On pelimaailman syventynyt, ehkä vähän syrjäytynyt. Mut runeskapessa mä kyllä oon kehittynyt. Meille ei pärjää aivan kuka tahansa. Huutaa trollaa ja kanssa tänään. Me unohdetaan kaikki turha liikunta. Tänä yönä me ei tarvita tuntiakaan unta. Me juodaan ES, lanitetaan koko yö. Mikropizza ja hodari en